Sarilla on ollut putki. Hän on vain nukkunut. Marjo on käynyt tapahtumassa. Siellä oli saippuakuplia. Joo, raskasta on. As we have a more instinctive way to find love. Can picking a partner based solely on natural beauty Oh yes. help? Voit sä hoitaa? First time. Sinä oot sitten. Like to start where naked. Hei. Näyttikö mulle? Mutta toi on musta ihana. Mä tykkään tosta. Sulla on tuolla ihana innostunut ilme. Yes. Pane housuihin se nyt. Mistä sä haluaisit aloittaa? No ehkä tuolta keltaisesta. Mennään keltaisella. Hyvä miehet. Mä aloittaisin hirveimmästä, hyvä. Kivat tommoset lihaksikkaat jalat ja tosiaan karvaset. Ihan tonne ylös asti. Niin. Miten pieni? Minä tykkään kyllä. Toi kusinen. Kohta saadaan tietää ne kädet, nyt ei vielä. Onpa ihana iso. Tuommoista mä vähän haluaisin meillekin. Ihanan näköinen. Ei, se makuhan tossa ei se ongelma, vaan se koostumus, se rakenne. Eikö se, niin ja sehän on Jotenkin liikunnallisuus näkyy. Mistä se aloitti? Isoimmasta. Taskupuhelu. Viehättävät. Ei ongelma olisi, ne maistuu kaikki samalle. Ja mä niinku tunnen mun kohonneen paineen. Hei, ne ei tiedä, mitä estää löytyy. Karvoja täältäkin löytyy. On erittäin positiivista. Heillä on sama kampaaja ihan selvästi. Pippeli. Pippeli. Siihen vaan. Ihana. Pippeli. Kova. Älä koskea hiplaa. Tosi kova. Tai Schniebel. Hyi. Hän on selkeästi vähän pitempi kuin muut. Loppuviimeen Meinaa kun lyödään oikein teltan pystyyn. ei sillä oikeasti ole mitään suurempaa väliä, mutta Toi on nopea. kyllä semmoinen pitempi Toi on ihana toi. niin kiinnittää aina ehkä enemmän mun huomiota kuin sitten niin silleen vähän lyhyempi. Ai se on tää poika taas. Niin. Katsotaan heidän pyllyjä. Joo, katsotaan. Plop, plop. Kato. Mistä haluat tänään vetästä? Tissimiehiä ja pyllymiehiä, niin mä oon kyllä semmoinen pyllynainen. Niin innoissaan. Mitäs vahuitosta versi? Tässä kohtaa, että Ripulia housussa. Nahkasta. Sen läpsyttelee. Take me. Kyllä tuo kuntoon kysy, voi veljet. kyllä. Sulla meni. Näyttää hyvältä. Erittäin hyvältä. Tuhan juokse mihinkin. Kaunista on luonto. Onko se joku tietty pylly, mikä varasti sun huomioon? Näyttäis nyt sen möykän. No eikö teillä nyt ole kamerat, mitkä kuvaa sen? Kyllä se on tää keltaisen kopin herra. Keltaisen kopin. Silvex. Mikä? Toisen pitää ohjailla sitä. Mitä sä haluat vaan sitä? Katja on saanut 2 kuukautta sitten. Ei näytä hyvinvoivalta. Iiris on pannut